oli, niin hän rupesi meidän kanssa tekemään kauppaa. Ja Okei. Joo. Siellä tämmöisiä jäkiä. Hän on vähän tämmöinen kärsinyt, mutta hänessä on kyllä kannettu aika paljon sieniä. Ja sitten se Harri teki sinne tämmöiset lokerot siitä. Se on ihan fiksu. Niin. Fiksu idea. Joo. Joo. Niin se on suti. Joo. Ja sitten Okei. peitsi. Kyllä. Niitä on vähän erilaisia. Mä olen aika monta hukannutkin tuonne metsään. Mutta joo. Ja vielä tossakin on yksi. Leviää äsken. Alkaa olla sillai nippanappa. Vähän myöhäinen kantarelliaika, mutta enää kauan se, kun ne vuodet menee niin nopeasti, että Joo. se on ihan 1, 2, 10 vuotta. Metsäsieniä. Tääkin on muuten ihan jäässä. Niinkö? Kai se on myrkyllisiä, joo. No Ainakin niin. Jaana meidän luulee. No en mä ole niistä ihan varma, mutta en mä kerää niitä. Niin. Luultu syövän sitä herkkusientä ja on syöty kivarkoskärpäsientä ja sitten niin. sit ollaan oltu niinku sairaalahoidossa. Okei.
täytyy sanoa, että mä en ole ikinä käyttänyt mittaa tämmöisen asian mittaamiseen, kun mä pistän vaan sillä huhhuh. Ja sitten katsotaan. No niin. Ohjeessa oli, että litra sieniä. Niin. Tää on siis semmoinen K-ruoka, suppilovahvero risotto-ohjeet. Sä voit ottaa sieltä. Sieniäkin hiukan. Jos sillä väliä. Aina niistä, että joka sienissä on vähän oma makunsa. Aina niistä tulee vähän eri makusta, mutta... Hyvä näin. Tosi kyllä ainakin aamulla oli toi viereinen peltokin niin märkä, kun poikien kanssa siellä oltiin lenkillä. Sienit saa pistää ihan kuivalle pannulle. Aha, okei. Ei tarvitse voita tai... Ei tässä vaiheessa. Hetken päästä lisätään sitten voita, kun sinne pistetään vähän muutakin, mutta ison kauppuun rekrytoin niin juuri ihan tällä samalla tavalla, että nesteet pois siitä ja sitten sen jälkeen sit pistetään pakkaseen. Menee tietysti paljon pienempää tilaa, mutta sitten ne on myöskin valmiit. Tietysti vaikka kun nyt haluaa käyttää, niin sitten ne voi vaan lisätä suoraan ruokaan. Toi liemen pitää olla sillä kiehuvaa tai kuumaa, kun sitä lisätään siihen riittää. No, en mä tiedä runsas nyt oli. Valikoima oli. Kaksi ja puoli desilitraa oli oikein ohjeen mukaan. No, se on noin suunnilleen. Sitä lisätään sitten pikkuhiljaa tässä keittämisen aikana. Tätä ei kuumenneta, vaikka tämä oli liemi muuten kuume. Siitä siis Taimaasta tulleita
niin siellä on usein, ne tarjoaa siellä just tyyliin kevätkäärveitä Niin. ja semmosia kaikki herkkuja, Joo. mitkä on sit ihan niinku ihan niin. Ehkä moskaan näitä. Ei se näy jo porukkakaan ihmettelemään, että se on 2 vuotta ollut niin vikainen. Mitä se on tehty? Jaha, no niin. No niin, istu. Noin. Niin. 8% se on ihan loppuviini. Meillä on tää tasa-arvo, miehet edelleen. Joo, mies. Ja vieraat viimeiseksi. Vieras ei halunnut ottaa. Sipulia. Tosi hyvä. Ihmisellä kuivat on. Tää kyllä sopii hyvin. Nolla. Mä tiesin, että se on jossain hänen WhatsApp-viesteissä, että mä ladasin, niin sitten sieltä tulivat, että ai niin, ei tää ollutkaan suppilomahdella, että tää olikin kantaneiden. Jos Jaana ottaa, niin sitten Ai vaikka joo, ensin. Jaana ottaa ensin. Jaha, no niin. Mä tuossa syötin sen lantutin. Tämä voisi käyttää nyt vähän mikrossa seuraavaksi. No niin, takaisin sitten vaan. Teillä on kyllä jonkin verran makueroja. Niin.
vanhoja, ne on villiomenapuita. Ne oli siis, kun siinä on ollut vanha rakennus siinä tontilla, niin ne oli niinku sen vanhan rakennuksen aikaisia, eli jostain 1900-luvun alusta. No, mutta niitä ei voinut syödä, niistä tehtiin ainoastaan hilloa, kun ne oli niin happamia. Joo.